Yrittäjyys on ollut tavoitteena pienestä pojasta lähtien. Oikeastaan konetekniikan opiskelujen jälkeen niin löytyi se oma ala ja perustin sitten 2010 KT-suunnittelun. 3 vuotta myöhemmin sitten KT Seltter sai alkunsa ja sitä ollaan viety nyt eteenpäin sitten kansainvälisille markkinoille 12 vuotta. KT Seltter myy ja toimittaa suuren kokoluokan siirrettäviä sää- ja häivesuojia hävittäjille ja helikoptereille. Meidän tuotteet on innovatiivisia, nopeasti siirrettäviä ja suunniteltu kestämään arktisten olojen lumikuormat sekä aavikoiden hiekkamyrskyt. Yrityksen perustamisesta lähtien oli selvää, että halutaan kansainvälistyä mahdollisimman nopeasti. Mutta pienenä yrityksenä kansainvälisille markkinoille meno hitaassa puolustusmarkkinassa niin ei ollut maailman helpoin tehtävä. Menestyksen salaisuutena on ilman muuta erittäin sitoutunut ja osaava henkilöstö, maailman paras tuote omassa kategoriassaan sekä hyvät ja tiiviit yhteistyösuhteet asiakaskunnan kanssa. Meidän arvot on asenne, avoimuus ja innovatiivisuus ja jokainen henkilöstön jäsen on kyllä sitoutunut niihin vahvasti ja se näkyy tietysti myös sitten päivittäin. Tulevaisuuden näkymät on valoisat ja varsinkin Euroopassa. Puolustusbudjetteja kasvatetaan koko ajan ja geopolitiikka luo omalta osaltaan haasteita maailmassa, mutta tietysti puolustussegmentissä se näkyy kasvavana liiketoimintana. Tämä palkinto on erittäin hieno kunniaosoitus meidän koko tiimille pitkäjänteisestä työstä. Kiitos.